Okei, nyt me ollaan opittu tekemään rumpubiitti käyttää näitä Sonic Pyn omia rumpusampleja. Ja me ollaan opittu vähän muokkaa niitä näillä efekteillä ja äänenvoimakkuutta säätämällä ja yksittäistä äänenvoimakkuutta säätämällä. Tehdään nyt sitten rumpubiitti käyttää meidän omia nauhoittamia sampleja. Eli nyt nauhoittaa omat samplet ja rakennetaan niistä tällainen oma biitti. No niin, minulle on valikoitunut tällaisia keittiökulhoja, joita mä nyt sitten nautan puhelimella. Eli tämä puhelimeen ladattava appi voi olla oikeastaan melkein mikä tahansa applikaatio, kunhan sillä pystyy niitä .wav-tiedostoja nauhoittaa. Ja tämä lähinnä niin kuin toimii sille, että laitetaan vain puhelimen melko lähelle tähän. Nauhoitatte hyvää aikaa sitä sointia. Jokaisen kanssa erikseen sitten teette aina uuden tiedoston jokaisesta. Ja tämä periaatteessa kannattaa yrittää niin kuin soittaa heti siihen failin alkuun se kulho. Ja voi kokeilla, että miltä se kuulostaa vähän niin kuin eri etäisyyksiä. Okei, nyt me ollaan nauhoitettu ne samplet ja tuodaan ne tähän Sonic Pyn käyttöön. Nyt tehdään joku nimi, joka on yhtä kuin tiedostopolku, missä ne samplet löytyy sun tietokoneelta. Mä laitoin kansion, jossa ne samplet on, niin tuohon mun tietokoneen työpöydälle. Ja koska ne oli kulhoja, niin, mä annan tälle nimen kulho. Tai kulhot voisi olla ehkä järkevämpi. Ja ne löytyy tällaista paikasta. Eli tämä tiedostopolku laitetaan nyt näiden lainausmerkkien väliin. Ja ne löytyy tällaista paikasta mulla kuin users, Jukka poika, desktop ja kulhot oli se kansion nimi. Okei. Mä nauhoitin yhteensä 5 sampleja. Nyt me voitaisiin tehdä noista tollanen omanlainen rumpubiitti. Nämä nyt ei varsinaisesti ole samanlaisia sampleja kuin tollaiset niinku rumpusamplet, niin mä teen vähän sellaisen niinku soivemman biitin näistä. Mutta lähdetään ihan samalla tavalla liikkeelle, eli taas live loop. Mä annan kulhobiitti vaikka tälle nimeksi do ja end. Ja nyt, kun mä haluan viitata tuohon kulhoihin, niin mä kirjoitan tähän kulhot. Ja nyt mun pitäisi kirjoittaa se tiedoston nimi tähän. Ja mulla on merkitty jokainen näistä kulhosampleista K1, K2, K3, K4, K5 tähän tapaan. Kuunnellaan nyt ekan, että tässä meni kaikki oikein, ei mennyt. Täältä puuttuukin pilkku. No, okei, eli tähän tuli pilkku. Tuo on hyvä huomata, että aika pienestä on aina kiinni koodaamisessa se, että joku koodi ei lähde toimimaan. Että Sonic Pi ei ymmärrä tavallaan sitä komentoa, jos siinä ei ole sitä pilkkua välissä. Se ei ymmärrä, että tämä tiedosto nyt pitäisi soittaa. Okei. Myös otan nämä kaikki samplet tähän nyt esille. Onko tässä 5? Joo. 2, 3, 4 ja 5. Okei. Tässä on tärkeintä se,
että nämä soi tälleen rytmissä hyvin, on, että nämä samplet, se ääni tavallaan, tai se soitettu ääni on ihan heti siinä tavallaan siinä äänitiedoston alussa. Eli muuten se ei oikein lähde rytmisesti soittaa niitä hyvin. Ja useimmiten kun nauhoittaa, niin tietenkään ei voi ihan siihen äänitiedoston heti alkuun sitä soittaa. Ja joissakin apeissa sitä pystyy vähän muokkaamaan sitä, että se alkaisi heti siinä alussa, että sieltä voi leikata tavallaan sen tyhjän pois. Mutta sitten voi myös käyttää jotain muita äänenmuokkausohjelmia. Esimerkiksi tällainen Reaper on ihan hyvä ohjelma siihen, erittäin halpa. Katsotaan, mitä näistä nyt voisi tehdä. Muutetaan vähän tuota rytmiä. Eli nyt tämä menee vähän tylsästi ehkä. Koko ajan tasaisesti. Niin. Katsotaan, muutetaan taas. Laitetaan vaikka. Tai tällaista. Joo. Sitten taas voidaan vähän efektoida. Kaikua, se on kiva. Tänne taas muistakaa pilkku. Meillä on kaikki käytössä ne jutut, mitä me ollaan aikaisemminkin tehty. Eli voidaan tosissaan vaikka varioida tätä äänensoittovoimakkuutta. Voidaan taas tehdä joku tällainen hakasien väliin. Monta vaihtoehtoa. Laitetaan juice ja laitetaan nämä vaikka näille. Kaikille tänne. Ehkä olisi kiva varioida toisaalta tätäkin. Se ei ole ihan koko ajan toisaalta taas.
Eli me meillä on tehty tällainen pikku rupupiitti omista keittiökulhoista. Ollaan vähän varioitu niitä. Laitettu kaikua. Ja tällaista niin kuin delay-kaikua.